Aika ei olekaan sillä lailla se absoluuttinen, joka paikassa tik-tik-tik-tik, koko ajan samalla tavalla tikuttava kosminen kello tuolla jossakin, vaan meidän täytyy ajatella yhdessä aikaa ja avaruutta. Et niiden avulla voidaan muodostaa se muuttumaton, niin sanottu aika-avaruusintervalli, jota ei sitten mikään muuta mihinkään. Mutta siinä on juuri se, että jos me venytetään sitä yhdestä kohdasta, tartutaan niihin aikaulottuvuuksiin, tehdään niille jotain, tai sitten toisesta kohtaan tehdään sille ajalle jotain, niin ne muuttuvat. Venytetään, kutistetaan matkaa, aika muuttuu, se kello, joka sitä matkaa tekee, käyristetään avaruutta tuomalla vaikka iso musta aukko tuohon naapuriin, mikä ei ole kovinkaan hyvä idea sinällään. Se käyristää aikaa, muuttaa sitä kellon tikitystä.